mikä on elämän tarkoitus. Jokaisen kannattaa kysyä itseltään, miksi olen olemassa. Monet ihmiset seuraavat omia halujaan, mutta ihmisen halut eivät kerro elämän todellista tarkoitusta. Jos haluamme tietää, miksi meidät luotu, meidän täytyy kysyä, kuka on luonut meidät. Kun katsomme ympärillemme ja tutkimme omaa kehoamme, näemme täydellisen järjestyksen ja suunnittelun. Kaikilla on tekijä, siksi myös ihmisillä on luoja. Jos luoja on luonut meidät, hän myös tietää parhaiten elämämme tarkoituksen. Jumala on kertonut tämän tarkoituksen profeettojen kautta. Viimeinen heistä oli profeetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jolle annettiin Qurani koko ihmiskunnan johdatukseksi. Kun elämme Jumalan ohjeiden mukaan, se on hyväksi meille, yhteiskunnalle ja valmistaa meidät kuoleman jälkeisen elämän. Siksi kehotan teitä pohtimaan, mikä on elämänne tarkoitus. Jos haluatte keskustella tai kysyä lisää, olette tervetulleet lämpimästi.